Ja oikein hyvää päivästä katsella. Tästä jatkuu lisää Black Mirror 3, jossa viimeksi kuultiin aika pitkä dialogia Lady Victorialta, joka sitten ikävä kyllä kuoli pois, joten vähän jäi vielä semmoiseen pienen cliffhangerin tämä peli, että mitä tulee tapahtumaan seuraavaksi. Mutta mehän ollaan seuraava perillinen, joka omistaa tämän linnan, niin eikä mennä katsoa mitä linnalle kuuluu. You waiting for me? Good morning, sir. Yes, we are. Our condolences, by the way. Thanks. I'm Adrian. Okay, Adrian. I'm Greg. This is Steve. So, you're the boss now, right? It looks like it. But I still have to get used to the fact. Okay, boss. Well, maybe the best thing is for you to start right away. In fact, Miss Angelini has forgotten to give us further instructions. Instructions? To do with the restoration? I don't know. I haven't managed to have a good look around yet. Sure. Then perhaps you want to get a general overview first. Well, there is a heck of a lot of building work going on. So why don't you just get on with your work then? No offense, sir, to the name of the Goldens, but it would be nice to know if the good lady left anything behind. I mean, apart from the building work. You mean money-wise? Yep. Okay, I'll look into it. Well, see you later then, sir. We'll wait for you in front of the castle. See you later then, sir. Hyvä eka sanoa pahoittelut vaan siitä, että sun tuo isoäiti vai kuka nyt olikaan Victoria kuoli. Blackmere Castle. A little more spacious than my college room and the prison cell, if not that much brighter. Mutta silti pahoittelun jälkeen niin kaveri sanoi suoraan, että jos sitä raha-asiaa niin jos sä jätti jotain meille työntekijöille täällä. I think this is one of the stand-in stones Victorian mentioned. They should point to the entrance, but where and how? Me sanoin silloin alussa, Really niin mä tiedän sen letterboxin. I think the mailman's been here. I'll have a look. Ottaako saman tien käteensä? Ei, täällä on joku newspaperi kanssa, mikä se lukee. Joo, ennen kuin avataan nuo, niin kerrotaan sen verran vielä tästä faktasta, että nyt lähestytään aika lähelle sitä kohtaa, mihin minä muistaakseni pelasin tätä peliä. Ei olla ihan vielä siellä asti. Mä tiedän, että kun me tutkitaan noi kivet, niin noit näyttää niinku oikeaan paikkaan, mistä on sitten semmonen entrenssi kun sisäänkäynti suomeksi sinne paikkaan, mihin pitää mennä, niin sitä puzzlea mä en vissiin ratkonut. Mä en nyt ihan varma vielä. Muista, siitä on kuitenkin niin paljon aikaa, kun mä pelasin, niin kuinka läpi asti ollaan menty. Luotas tää. A letter addressed to me? Strange. I've only just moved in. Onko se taas siltä meidän hotelliomistajalta? The Guardian's third virtue is mercifulness. Just as water grows drop by drop and becomes a mighty ocean, so should every call for help be heard and find a sea of answers. Uh-huh. Yet another one of those cryptic messages? No thanks. The last one drove me right into the clutches of a head case. Tai vähän pahempaakin. Mitäs tää on? Eilisen uutinen. The picture of me. That's the one I did for Murray. He can never get enough, can he? I don't want to know what kind of dough he screwed out of the newspaper for that. Well, what does it say here? Blackmere Castle has a new lord of the manor. It has transpired that the young American Darren M., against whom the accusation of arson has yet to be proved, is the last descendant of the Gordon family. Lisää paskaa. Now everyone will think I've torched my inheritance. And what's even worse, and I'm rich. I'll throw the paper away. Sen saman tien menee. Olet nyt rikas tosiaan, Adriani.
Mutta ehkä et kumminkaan niin iloisella päällä kumminkaan siitä faktasta ole. A lunchbox. I guess it belongs to Greg. There's just a large packet of toothpicks in it. Does anyone have that many gaps in their teeth? Toothpickkejä. Kyllä, niitäkin varmaan tarvitaan jossain vaiheessa. The castle itself is already sinister enough, but the soot on the facade makes it look like something out of a haunted house backdrop. I ought to get it removed. Joo, mä oon kyllä samaa mieltä, ettei kovin samanlaisen näköinen kyllä tämä linna enää ole siihen viimeiseen 2 verrattuna, kun sitä pelattiin. Ja nyt kyllä huutaa nämä varikset mun korvaa niin pahasti, että multa menee kohta kuuluma. I think this is one of the stand-in stones Victorian mentioned. Se koko ajan vaan sanoo samaa, että tuossa on semmonen yksi kivi, joka näyttää sinne sisäänkäyntiin, mutta missä se sisäänkäynti sitten oikeesti on? Looks like it's broken. It Oh, was shit. those damn long-haired hippies from the next village. Next Village. Okei. Mä jos puhumaan näille 2 jätkälle, jotka tätä rekonstruktiota oikein tekee. Gregory. That's Greg. He watches Steve while he works. He watches Steve while he works. If I don't pay Greg, he won't work. If I don't pay Okei. Selvä juttu. Steve. Steve, the more industrious of the 2 workers. I'd really like to know why he's drilling holes in my castle. No kannattais kysyä siltä. Pitääkö mennä kato 1 askel taaksepäin, Ei, sitten voidaan Steve. puhua sille, niin. Opeta se poraaminen. Yeah? Why are you drilling holes into the castle? Oh, simple. The foundation walls are full of water from extinguishing the fire. They sucked it up like a sponge. If we don't get the moisture out of the walls, then the whole castle will start to go moldy. And the water just runs out of the holes? I can't believe that. Of course not. I'm drilling the holes for these cartridges. There's liquid in them, which crystallizes in the wall and binds the water. Oh, right. Olipas siinä hieno selitys. No, eiköhän sekin toimi sitten. Work. Do you work for free? No, sir. But unlike Greg, I believe you've got enough money. You have, haven't you? I own a castle, don't I? Oh, of course. I was just saying. I mean, you hear all the stories nowadays about poor nobility, and the castle ain't exactly in tip-top condition. I'm sorting it out. Pikkuhiljaa, step by step. Ja kone käteen takaisin ja porataan lisää reikiä linnaa. Hyvä juttu, mennään sisään. Nyt kun vihdoinkin päästään tutkimaan meidän omaa linnaa. Mikäs siellä on? Rubble. The upper floor is a heap of rubble. I tuon upper floor. Täällä oli se yksi hieno mirrori. Puzzle. The left Kakkosessa. wing of the castle is really collapsed now. Sinne ei enää pääse kyllä ollenkaan. Mikä tää on? Construction rubble Why this slide. debris was brought into the main hall of the castle and not taken outside will remain an eternal mystery to me. Älä koita olla liian looginen, ei tarvitse kaikkeen tässä pelissä, kun ihan ole rauhassa nyt. Amazing. The new tiles look as old as the old ones. Siis hetkinen, nää on uusia tiilejä. Tai laattoa mieluumminkin. Pucker. Tasty. Dried wallpaper paste. Ketkä on ottanut sen? Foundation stone. A massive block of stone with a secret compartment. But there's nothing in it. I'd already discovered it before the castle fire. Tiedetään näitä juttuja käyttämällä, mitä ympärillä on, niin piti tosiaan A massive block. piti käyttää. Toi hotspotti jäi tuon varmaan sitä varten, koska mä tarvin käyttää tätä maapalloa sitten ratkaisemaan niitten kivien arvoituksen myöhemmin, ainakin jos mä nyt ihan oikein muistan. For some reason, I'm wary of dogs. Varmaan sen takia, koska ne yhdet hyökkäs sun kimppuun. Ha! It's a roll of damp-proof sheeting used in construction. The craftsmen should really cover the floor with it so they don't make everything filthy. I guess that's no big deal while the place is looking like it is. I'll leave it here. If I do need some of the sheeting, I'll know where to find it. Ihme, kun sä oot ottanut taskussa tommoista hullu isoa shiittiä. Globe. The globe is metal. I can't see a weld seam. I wonder how they got it through the door. Aina pitää ihmetellä jotain. The
Gordon coat of arms. Pretty uninspiring. I'd expected a fire-breathing dragon or a griffin with bloody claws. Miksi se pitää olla joku eläin? Miksi se voi olla vaikka joku Screamo-hahmo? Semmonen hieno puku päällä, verinen kirves kädessä. No täällä on hotspotteja vaikka muille jakaa. Door frame. That's the only part of the library that was damaged by the fire, fortunately. Siis hetkinen, se ei ikinä mennyt tänne kirjastoon tää tulipalon globe. There's probably a minibar hidden in there, but I'm not interested in that right now. Kyllä pikkusen onnellinen saisi olla siitä, että tämmöisen linnan kumminkin jotain säilyy. As if the chaos of books wasn't enough, all the drawers have been pulled out just in case. Niin, että varmasti tuli leviää eteenpäin. Family tree, My family tree. josta My family tree. ei nyt saada yhtään mitään selvää, mikä täällä on pukkeessa. Books about horses, horse breeding, hunting dogs, polo, and so on. The Gordon's hobbies. I'll put in a computer here. Pukkeissa. All of the books here have Latin titles. Doesn't mean a thing to me. Pukkeissa. Stories, adventures and fairy tales. Dickens, Defoe, Anderson, Jules Verne. These are probably the most up-to-date books in this library. Ei oikein siltä näytä. Columns. In the corner, there's a richly ornamented mighty column. The weight of the castle rests on it. In the corner, Okei. Otetaan toi an old mural. muralli tuolta. Looks like the Last Supper. Pukkeissa. Click, click. Shakespeare dramas, Shakespeare tragedies, Shakespeare comedies. This will be the shelf for my comic collection. Okei. The Pukkeissa. Encyclopedia Britannica, in at least 3 editions. Will there ever be a bigger reference book? Noin. Äsken muuten kuului kauhean hurina taustalta, niin se oli kone päällä tuolla taustalla. All of the candles are burned right down. Whatever. I wasn't planning on lighting them anyway. Mutta eipä ole enää. Bibles and religious texts. Some of the editions look damn valuable. Good that the fire didn't spread through here. Tässä täällä on books. Lisää Someone doesn't pukkeja. seem to have understood what a bookshelf is for. Pitää haus vaan levittää sitä tulta täällä linnassa mitään muuta. Armchair. I'd love to have a little bit of a rest. Suoraan menee siihen nyt seuraavaksi. Jep, tiesi. Adriani nukkuu itsensä pois. Älä nyt siihen sammu. No siihen se sammu. Voi harmin paikka. Adrian parkas on, niin on se heräs. Ja se kyllä tosiaan ollut kovin mikään maailman pisin unitauko. Päikkärit. No. Hyvä, että piristi. Mennään tolle telefonille. My telephone. My telefone. No soitetaan sille meidän yhdelle hullulle Fortune-tellerille, kun mun mielestä on hauska kuunnella se höpinöä tässä pelissä. Ei muuta kuin puhelin käyttöä, kannattaa pitää silloin meillä asiaan. Hello, Taas. Madam Fortuna. Niin just. Adrian, I knew you would call again. Who else could it be? Pick a card. Stop. Ah, we have the Emperor. Yeah, on the line. But it was in all the papers too, so. What? No, the card, Adrian, the Emperor card. You're gaining in external power and strength. You have a strong will. And I see death. Again. A bear will follow you at every turn and devour you. At every turn. What the? Adrian, you can defeat the bear. How can I defeat the bear? Clear the way for the bear. Then he will let you live. The way for the... yeah. Thanks. Tuo oli vihje What a puzzleen. load of crap. Ei ole täyttä patskaa, älä nyt ei ole tommonen tyhmä kakkapää. Se oli vihje itse asiassa seuraavaan puzzleen, joka on semmonen reitti. Ja siellä tulee tosiaan
Ei ihan noin kirjaimellisesti muistaakseni, että sieltä tulisi oikeasti joku karhu vastaan, mutta jotain ansoja karhuille, jos Door's closed. väärin muista. Door is closed. Eikö se saa avaimilla auki? Eikö mulla ole bunch of keysit täällä? Huvikseen voin testata, että pääseekö tänne. I've got the right key here. The door's unlocked. No, katsotaan mitä siellä on. What's in here? The castle's almost completely burned down. No wonder it's so filthy everywhere. Mitä nyt näyttää niin pahasti palaneelta? A power socket. But does it have an electricity supply? Eipä näytä olevan. Tai onko? The bucket is half full of a white salt. Probably for when it's icy. The bucket is half Sitä saa vissiin käyttää. Light switch. Ei vissiin toimi. Huh. Why should the cellar light in Blackmare Castle work? Niinpä, mä oon samaa mieltä. Great, an extension cable. Tekee varten se otti sen mukaansa. No, kartaa myöhemmin. There's cleaning stuff. Just no one to use it. Ladder? A step ladder. Like you'd use to change a light bulb. Or to hang yourself. Or to hang yourself, niin. Gordon Familyssä varmaan erittäin tunnettu tapa. Hose clips. Okei. Okay. These are pipe clips. Like metal cable ties. Extremely useful. Spray can. Quick setting foam. Industrial quality. Particularly suited to damp areas. Okei, siitä löytyy semmonenkin. Mitäs muuta sieltä löytyy? Barrels. I assume that there's wine stored in these barrels. But as old as everything here is, could be vinegar by now. Could be vinegar. Tonne ei varmaan pääse. Ugh, it's as gloomy here as in Mordred's poor soul. I'm not going any further. I'm sure Victoria wouldn't have hidden her money in the cellar. No sä et ikinä tiedä mitä semmonen vanha muori tai leidi saattaa tehdä. Saanko mä ton potin nyt mukaan? An empty pot. I'm guessing the guys here have heated up their lunch in it. I have no idea what I could do with a pot at the moment. I think I'll leave it here. Eli et tykkää ottaa mukaansa sitä sitten. No ei sitten. Folding ladder. A ladder. Mitä? A ladder. Who knows when it was put here? Tässä on taas mun yksi menihiiri. Mennäs kattoo se greenhouse läpi. Sielläkin on ilmeisesti jotain meille kiinnostavaa. Door. The door is practically rusted solid to the frame. It's up. This is in dire need of a good time. Joo. Bunch of keys. Bunch of keys. Ei toimi. Welcome to the Se vaan meni sisään sinne. Half of it is dried out. The other half is rotten. Mitäs täältä löytyy? Bucket. That was a bucket for water. Maybe I can use it for something else. Aina jonnekin. Johonkin muuhun tarkoitukseen. Garden hose. What have we got here? A garden hose. Hoses have always brought me luck so far. Eikä harjoita lisää letkuja mukaan. Letkut tuottaa hyvää onne. Statue. A statue. Is that the white lady? I doubt it. She's too scantily dressed. Ei voi olla. God, I see her everywhere, even though she's not there at all. Still, it's a shame she's got so dirty. No sä voit kyllä mennä. A statue. Oh God. Sä voit vaikka itse mennä se sitten siivoamaan. Rambling plants. It looks like the gardener is the Rumbling. murderer. Or, like Lewis, got wrapped up with a murderess. Wooden shaft. That must have been one hell of a rake. Now it's just a long wooden stick. The bottom part is broken off. Ja senkin se otti mukaan. Nyt on kyllä niin paljon taas kamaa inventoorissa, että plants. A withered plant. It says Valeriana walrathi on the label here. A withered plant. Nothing more than that. Carpet. It's very unusual to put carpet down in a greenhouse. Sillä on varmaan joku syy, miksi se on siinä, Adrian hyvä. Katsoppas. Mitä sieltä paljastuu? What the fuck? The gaps between the tiles haven't been cemented. The tiles here have only been placed loosely next to each other. Eli sä voit olettaa, että siellä ehkä on jotain? Tiles? The tiles here have just been placed loosely on there. There's a trap door underneath them.
Mutta mitä trapdoorin sisällä sitten on? Se on oikeastaan aika helposti. So where does that lead to? Far down in any case. It looks like an old well shaft. Jaha. Whoever put that case there didn't want anyone to get it. Sillä on Maybe keissi. something like a fishing rod or a stick with a hook on it. Mites se groundi oli? Who knows what could be moldering at the bottom of this well? Varmaan jotain erittäin ikävää. There's Case. a case on a sort of ledge. Who put that there? Hyvä kysymys. Hyvä kysymys. En tiedä mitä siellä sitten mahtaa olla. Saataisiko me yhdistettyä... Tää ei vissiin onnistu näillä ollenkaan. Entäs keppi? Jokuhan sanoi siellä kommenteissa, että se väri on samanlainen eikä tommonen harmaa. Jos minä pystyn yhdistämään sen, niin olet ihan oikeassa siinä. Se on vaan joskus vaikea nähdä. The clamps to the stick. In theory, you could now attach even more stuff to it. Joskus on tosi vaikea hankala nähdä jossain tietyissä väreissä. You could actually attach more stuff to it. Mä tarvin jotain, mutta mitä se oli? Ihan aika glass bottle, se ei ainakaan pitää olla paikalla. Tässäkin on ihan tämmönen harma väri muuten, että et voi oikein tietää mihin se menee. Tossakin on samanlainen väri, sen puolella on vaan vähän vaikea tietää, että mikä yhdistyy ja mikä ei. A long wooden stick. Siihen ei mene mitään. No, mä tiedän sen, että mun tarvii laittaa... Mikäköhän sinne meni? Mä nyt ihan tähän hätään muista kyllä, mutta mennään jatkaa vielä meidän seikkailua ympäriinsä. Koska multa saattaa puuttua jotain objekteja, mitä mä pystyn liittämään toisiinsa. Tai ei. Ei sitä koskaan tiedä. En mä päässyt yläkertaa katselemaan, pääsinkö? Tuli vaan mieleen se homma vielä, että meni vähän turhan aikaisin ulos tätä paikasta. Joo, mennään sitten Tea-roomia ensimmäisenä katsomaan. Täällähän on pari tärkeää asiaa kanssa. Plantti. What's a tea room without a teapot? This one's being used as a flower pot. There Wall. were probably pictures hanging here before. Either they were destroyed in the fire, or were taken down to be restored. Black stain. What are these marks? It looks like mildew. Ugh, not that healthy. Lamp. It's really quite pretty, this ostrich egg cup. Erittäin tarkka havainto. Mikäs deski siellä on ja mitä tätä löytyy? Bills, bank statements. Ja ne otti kaikki mukaan. Mitäs sieltä löytyy? Envelopes with nothing in them. Who's this one from? Aina pitää ottaa ne jossain merkatut labelit. Città del Vaticano, Roma, Italia. It's from the Vatican. What did Victoria have to do with the Vatican? Ja ei kun lisää tutkimista. Kato sitä nyt. An empty envelope with the Vatican crest on it. According to the postmark, it was sent 2 weeks ago. Mitäs nää? 6,000 pounds is paid in every 3 months. No indication of who it came from. It just says here it was paid in over the counter. The last entry is 4 months ago. And the account was virtually empty 2 weeks ago. By Valentina Antolini. Authorized by Victoria Gordon. That must have been money for the construction guys. Sekin selvis. Grandfather clock. The clock has stopped. Probably during the last century. Miten niin? Toimihan se vielä? Kusetusta.
what horrible things. Beats me what people think is so great about statues of naked kids with wings. Hyvä kysymys. Maria, the mother of all statues. Maria. The plinth is probably marble. Horse sculpture. Horse breeding was once a big thing here. The sculpture probably originates from that period. Horse breeding. Joo. The plinth is. The prince is probably marble. No sulla ei ole oikeastaan mitään tehtävää siellä, joten... Mutta saattaa vielä myöhemmin olla. Kuka tietää? Stairs. Mennään kattoo yläkertaan, onko täällä mitään ihmeistä enää tutkittavaa. Door. Jahas. Paint bugger. There are some paint buckets drying up here. Who knows if these walls will ever come in contact with it? Boxes. Boxes full of stuff. I guess no one would have missed it if it'd been burnt. Might be. Weapons. Oh, beautiful two-handed swords with ground steel blades shoved up on the wall any old way, and also next to an ordinary flail as wielded by mere bandits and riffraff. Whoever hung these weapons here had no idea what they were. Se oli taas se kirjaus Adrianin päässä puhumassa. A mattress seems to be a bit too unusual to serve as a hiding place for the Gordons. No kato sitten painting. A stack of old pictures. Looks like they were rescued from the fire. A lot of them have caught smoke damage. A stack of old pictures. A mattress seems to be a bit... No ei sitten. Mun mielestä noissa oli jotain. Kertoo. Et käyttänyt. Höh. Mikä se edes oli se mun laitos tai toi systeemi? En muista. Joku spreipurkki. Victoria's room. Onko täällä mitään meillä? Jewelry box. This is Victoria's jewelry. Rings, necklaces, and earrings. This is Victoria's Ja jewelry. mitä ei se saa? Okei. Painting. The White Lady. The Great Mystery. Hey, what's going on here? The blood is gone. But there's a black mark just where I touched the picture. Or was it there already? No, I'd better not handle it again. Semmosta. Machines. Se pyörii ympäri. This is the monitoring equipment and medication Victoria used. Shouldn't Miss Antolini have taken these away with her? Or is someone else from the diocese coming to collect them? Looks like I'll have to take care of it. Sinä olet se Manor Lordi nytten, niin sun pitää hoitaa kaikesta. Tonne vissiin pääse. There's only one other door in the passage, and it's locked. And it's locked. Et voi käyttää avaimia sinne ollenkaan. Ainakin sinne päin on menossa. Strange. None of the keys fit. Mikä ei sovi. Ja sinne saat taas mennä takaisinpäin. Noniin. Keyring. Täällä varmaan mitään muuta, ois avuliasta sitten tolle paikalle. Okei. Katsotaan mappia. Mennään... Aha. Miksi me pääsee tänne näin? That's kinda weird. Mennään Hut in the Wood. Pitääkö meidän puhua lisää sille Ralphille siellä? Varmaan pitää se laukku saada kyllä ekana pois sieltä. I'll leave Ralph in peace for a bit. Ai jaa. Ei sitten vissi. Mennään taaksepäin. Ja kirkossa meillä ei mun muistaakseni kyllä ole mitään tekemistä enää. Mutta pääsenkö mä tästä alas? Pääsen. No, I really don't feel like speaking to anyone from the village at the moment. Ai jaa. Eli ei pääse siis. Mun mielestä sinne, kun se viimeinen vihje siltä idiootilta, siltä muijalta, selvännäkijältä mikä onkaan, niin se antoi vihjeen tonne seuraavaan paikkaan, mutta ei me sinne pääse vielä. Hi, Greg. Hey, Adrian, what's up? Have you sorted out the finances? No, not yet. You know where you can find me. Kyllä me jotain ollaan
selvitetty. Why are Ups. the books all spread around the floor of the library? You'll have to ask Miss Antolini about that. She'd often pick up a book. Didn't have much to do by the looks of things. Was reading all the time. Niin varmasti oli, kun tylsyyttä sillä hoiti Lady Victoria. Medical equipment. The medical equipment in Victoria's room. Is it gonna be picked up at some point? I suppose so. I bet they aren't cheap. I'm sure the diocese will come for them. Tai sitten ei. Locked room. That one room on the upper corridor is locked. Miss Antolini's room? Yep, she always locked it. She was scared we'd pay her a visit in the night. How come I, as Lord of the Manor, don't have a key for it? She probably took it with her. Can you open the door for me? Why? The room has already been completely renovated. I'm sure Miss Antolini will turn up in the next couple of days. Or send the key back. And if she doesn't? I could always break it down for you. Thanks a lot. No, toinen vaihtoehto. Break it down. Cellar. There's no light in the cellar. Oh no, it's going to stay like that for the time being. The water used to put out the fire flooded the whole cellar and there are electrical wires all over. Much too dangerous. Aha. Miss Antolini. Where's this Miss Antolini got to, anyway? She wasn't even at the funeral. What do I know? Probably back in the convent. Ask the priest. They're both back for the same team. And you were asked to renovate the castle by her? Correct. Head up to us. We were working for old Murray before, for a pittance. We get twice as much here. Okay, and where did she get the money from? From Lady Victoria. It was her castle after all. How come Miss Antolini organized the construction guys and managed all this restoration work if Victoria didn't speak a word with her? It's a mystery to me anyway, how they managed their money. There's only £100 in the family bank account. Wait a minute, maybe she only had part of it in the bank. Old people like to keep their money at home, underneath cushions or in the mattress. But don't old castles have treasure vaults too? A pile of gold and gems down in the dungeons, usually with a fire-breathing dragon as its guardian. Hey, what's up? What? I was just thinking about your pay. Huh. Well, I hope something comes of it. I don't want to work for Murray again. Treasure vault. You haven't happened to find a treasure vault here in the castle, have you? Would we still be here? Forget I asked. Exactly. Mäkään varmaan oon siellä näin. It's good at least one of them is working. Toinen ei tee kyllä töitä yhtään. Sano, että me papille kysymään. No ilmeisesti me pitää sitten mennä sinne takaisin kirkkoon. Just sano, että ei varmasti sieltä käytetä, mutta... Kysytäänpä nyt, kun meidän pukukin on päällä vielä, niin... Eiköhän se pappi ole täällä jossain ottelemassa. Siellähän se on. Hello, Father. Welcome back, Adrian. Welcome back, Adrian. Here. I'm the last Gordon. Sounds like the last Mohican. What does that actually mean to me? My son, you don't have to remain the last one. It's up to you whether it's the end of your lineage or a new start. So, if I should decide to become a Catholic priest, then it would pretty much be the end. You can still think about it. Your inheritance isn't just of a spiritual kind, it's also material. There's also the Black Mirror estate to manage. Presumably also the one in Wales. A huge responsibility, but also a huge gift. And what about your church? It was built by Marcus Gordon, so it must belong to me now too? The gift isn't that huge. Damn. Marcus Gordon built it, but he was also a loyal son of the church, and always gave everything back that he got from it. Wormhill Church belongs to itself, and of course the people here. Niin, et sano sen tää kirkkoa itsellesi, Adriani. Miss Antolini. Miss Antolini, Victoria's nurse, what do you know about her? She was sent by the diocese. They have very well-trained nursing staff,
competent and trustworthy. You didn't know her personally? I know the manageress of the diocese, Mrs. Puft. She's the wife of the brother of the mayoress, Mrs. Puft, her sister-in-law. Yeah. But you've never met Miss Antolini. I saw her a couple of times when I visited Lady Victoria. Made a nice impression. Sä et kyllä kertonut yhtään. Thanks for the help. May the Lord be with you. May the Lord be with you. Et oot oikein auttanut mitään kyllä tämä kyseinen pikku dialogi. Mutta kuka on Miss Antolini ja mistä hänen pöksyt kiristää? Sehän tässä pitäisi selvittää nyt pääasiassa ensimmäiseksi. Vieläkään vissiin haluu mennä tonne. No. Joo. se sanoi mulle jo vastauksen, kun mä painoin, että no, enpä meno sinne. Vieläkään pysty puhua sulle vai? If I don't pay Greg. If I don't pay Greg, he don't work. Mitä mun inventorissa tällä hetkellä oikein on? No, samat vanhat patskat. Six the Valentine. Joo, no, me tiedettiin se jo. Tarvii avata sitä enää uudelleen. Etkä sä nuku uudelleen sinne. Noin, kato. Eittäni vaivuu syvään uneen jo toisen kerran. Voiko se herättää mitenkään? Kohta mulla kauhean räjäys jostain. BAM! No. Ei se pysty skipata mitenkään. Se sammuu! Ajatusmaailma katkeaa. Oi! Yhtäkkiä se herää. Hei! I'm alive! Vieläkin kirous päässä, mutta ei se mitään. Kyllähän meillä kaikilla on semmonen pikku kirous päällä. Ei se sattuu olla vähän isompi kuin muilla. Ja tänne greenhouseen pääsee ihan tälle. Okei. Kun mulla on semmonen käsitys tästä greenhouse... Hetkinen. A withered plant. It said. Hetkinen. Eikö tää missään... A withered plant. Nothing more than that. Mä meinasin, että tää... Oh look, a fine piece of English workmanship. Right down to the missing bottom. Right down to the missing bottom. Kun mä tarvin jonkun pohjan sille, sehän se oli se idea tässä, mutta... Mikä se pohja on? Ei se... Mikään neklas nyt voi olla tietenkään. Pohja ei kyllä oikein löydy tältä hetkellä. Se on joku lasijuttu, millä sen pystyy laittamaan. Tai joku lasiympyrä, mikä olikaan. Vitsikö ei yhtään muista. Toothpicks, a full pack. All I need is some finger food. All I need is some finger food. Voi vitsi, kun mä nyt yhtään muista tästä, mitä piti tehdä oikein. Eihän tänne pysty heittää kumminkaan mitään. Ei. Ei pysty heittää. Can't quite reach it. Mä tiedän, että mä pystyn käyttämään kyllä näitä, mutta... Mä tarvin siihen vieläkin jotain. Mutta mitä? Sehän tässä pitää selvittää nyt. Eihän sillä graveyardilla ole mitään meille. Siellä on jotain meille. Helvetti, nyt mä muistan. Se ovi, mikä siellä oli. Siis siinä taisi olla just nimenomaan semmonen pyöreä ikkuna, mistä mä saan pohjan sille. Tämä. The pane of glass is loose. I'll take it with me. Just nimenomaan toi. Ja sitten tää pystyy pistää pohjaksi tohon. Fits perfectly. Now the bucket has a glass bottom. Now the bucket has a glass bottom. Nyt pitäisi laittaa vielä jonkinlainen yhdistelmä tähän. Mutta ilmeisesti nää nyt ei käy sitten yhteen ollenkaan. Okei. Mitäs tää Gravedikki? Hello? No one there. Siellä ei oo ketään tosiaan. Mä sain ton laitettua yhteen, mutta mitäs vielä tarvii sitten laittaa? Mitä vielä, joo? A bucket with a glass bottom.
Poker with a glass bottom. Enkä pysty laittamaan mitään näitä yhteen sitten. No, klikkaa nyt niitä oikeita. Mikä ei millään tavalla. A long wooden... Joo, tiedetään sekin kyllä. Jaksa kattoo sitä väriä, että onko se oikein vai ei. Varmaan kuluu enemmän aikaa siihen, jos mä alan tutkailemaan sitä. Niin mä sain ton auki nytten. Mut mikä sillä lasipohjalla sitten oli oikeasti merkitys? Koitan nyt parhaani mukaan tässä muistella. Se on vähän vaikeeta just samaan aikaan kun mä höpötän tässä. Plants. Plants? Oliko tuo mitään meille? A withered plant. It says valerian. Withered plants. No sitä ei varmasti voi käyttää nyt tänne, eikö vaan? Jep. I can't reach it. I can't reach it. Mä en nyt kyllä yhtään muista, mitä tässä oli, joten ei kuuleta turhaa nauhoitusaikaa, vaan minä selvitin tässä samalla. Pistä itse asiassa savein tähän ja katon sitten. Katon tässä pyöri ympäri ja tutkailen, mitä tässä pitää tehdä. Ihan pikku hetki. Be right back. No niin. Se on kyllä itse asiassa aika hassua, että jotenkin ajatusmaailma katkii aina, kun mä puhun tässä samaan aikaan ja yritän sitten miettiä asioita, mutta pikkusen aikaa räplättyä niin inventoria, niin mä muistin, että mulla on tää Iron M. Tätä me ollaan ennenkin käytetty vähän niinku koukkuna, niin tähän pitää yhdistää tähän tietenkin. Tästä saadaan sitten semmonen pieni koukku. Excellent. I now have a sort of grappling hook. Ja sitä voidaan käyttää sitten, millä poimitaan toi homma tuolta alas. Mieluumminkin ylös. I'll need to use all my skill here. Otherwise it's gonna fall off of the ledge. Nyt se kuolee. Minä putoan kaivoon. Noin, saatiin salkku. Musta salkku. Mutta katsotaan mitä mustasta salkusta löytyy. A black plastic case. Let's see what's in it. A 10-pound note, a bottle of wine, and Ja jonkinlainen a päiväkirja. notebook. Oho. Maybe it could tell me something about the owner. No, katsotaan mitä siinä lukee. Aha. Here on the first page it says, Henry Stanton. What did our Henry write about then? Well, that's interesting. He appears to have been some kind of informant. At least, he recorded everything meticulously when he saw any castle residents in the tea room. 3 o'clock p.m. Tea time ends. Victoria forgets to close the horse again. 3:15 p.m. Bates checks the lock. Note, the key is hidden at Old Durgham Gordon. 4 o'clock p.m. Tea room empty. Use the opportunity. 4:30 p.m. Visit of Dr. Herman. What? And it goes on in the same vein. And here's a drawing of a horse. No, tuossa nyt ei ollut kyllä paljon järkeä, mutta melkein. Ei pitänyt käyttää tuota pakettia tonne. Jotenkin muistin, että se liittyy tohon puzzleen, mutta ei liittynytkään. Mennäänpä tonne tea roomiin. Eikö se jotenkin liittynyt tänne toi äskeinen dialogi? This is the horse Henry described in his notes. Jep. This is the horse Henry... Ja mitäs tää marble-juttu? So, Fury, where's your secret? Where's your secret? Well, if that's not a button... Nothing's happening. Nothing's happening, koska se puzzle... Am I just imagining it, or are those actually scuff marks? 7 small holes all next to each other. These could be used for ventilation if any of Mordred's colleagues are living in there. Ei nyt sentään. Kinda looks like you put something into them. Katsotaan, tuo meidän tikut, hammastikut toimii tähän.
toinen noin. The toothpicks fit perfectly, but somehow I get the feeling there's more to it than this. Niinkö? Ai sä et pistänyt niitä sinne? The toothpicks fit. No mitä hemmettiä? Nothing's happening. The toothpicks first works perfectly, but yeah. Mut silti se ei toimi. But it. Okei. Jotenkin omituisesti, että se toimit tässä. This is the horse Henry. Miksi se toimi? 3 o'clock p.m. Joo, se on sama homma. Very clearly documented when he saw anyone in the tea room over several. What's wrong with? Obviously, Henry Stanton wanted to know when he could get at the horse without being seen. I bet there's something valuable in there. But what does he mean by Durham Gordon? Dirk Gordon. Mitä tässä oikein piti tehdä ekana? Toothpicks, a full pack. Siis tää sanoo vaan, että The toothpicks fit perfectly, but somehow I get the feeling there's more to it than this. Ei vaan mua muistaa jatkuvasti, että mitä tässä piti tehdä. Kun tästäkään paino mikä tosta ei toiminut. Pitiköhän tuohon lisätä painoa vai ei? Ei varmaan. Pistää sinne pensili. Ei sentään sitäkään. Okei. No. Tuota puzzleakaan nyt en saa kyllä vielä What auki. are these marks? It looks like. What are these marks? En tiedä. Sun pitää sitten saada selville kyllä, että mikä se on niin. Älkää varaa puhua mulle vielä. If I don't peg right, Pitääkää puhua. it's good at least. Okei. Tästäkään vielä päästä eteenpäin. Toi puzzle pitää ratkaista kyllä nyt saman tien. Saman tien. Ja tää ylimäärän harhailu pitää aina lopettaa kyllä tässä. Joten eihän täällä muita hotspotteja ollut vissiin kuin nää 2. Nothing's happening. Joo, se aukaisee kyllä secret compartmentin tuolta. Mä salalokeron, kun mä saan oikean idean tänne käyttöön, mutta nyt en kyllä näe mitä voisin yhdistää yhdeksi kappaleeksi, joten tullaan jälleen kerran kohta takaisin. No niin, koitin tosiaan yhdistellä kaikkia tavaroita yhteen, mutta ei se ei vissi ollut tässä nyt ideana vielä. Mutta nyt jo joku homma kattavalla täällä täysin. Blacksteinikin on tossa vähän epäilyttävä, mutta sekään nyt ei varmaan oo. Siellä oli yläkerrassa joku semmonen paintingi. Ja jäikö meillä tänne mitään? In the corner. Ei toi ollut mitään. Durham Gordon. Let's see. This is him. Ai se kattoo sen Married to Lillian Gordon. kirjan jätkää. Durham Gordon. Okei. Saa selville sen, että se oli naimisissa jonkun toisen Gordonin kanssa. Saanko mä nyt sen paintingin jotenkin täältä? Tämän jutun. Let's see. Maybe this Durham Gordon is here. No niin, okei. Looks like there's no Durham Gordon among these. The only names are Lillian, Garmer, and Lothar Gordon. The other pictures just have the year. Lillian Gordon was Durham's wife. Her portrait was painted in 1662. Here's one dated 1659. It could be Durham. Dirk. It could be Durham. Eli se on siinä? I can't make anything out at first glance. There's nothing unusual on the back either. Eikö? Mikäs tässä? The piece of frame seems to be loose here. Maybe it got broken in transit. Tai sit ei. It doesn't look like the piece just broke off accidentally. It was sawed off. What's Yep. this? There are 7 small holes here, just like on the stone plinth.
Ahaa, eli tarvitset niitä tunkea, kun tossa onkin se avain sinne. The frame is charred. The fire doesn't seem to have touched the picture. This must be the portrait of Durgam Gordon. 7 small holes. What? 7 small Maybe holes. that's kind of a repair technique. Ei. Toi nyt selvitti kyllä sen puzzlen ihan täysin. Tässä on tosiaan tietty järjestys kaikki, missä pitää mennä, niin ei mikään ihme, kun omalla ajalla sitten pystyy tarkemmin tietämään, että mihin menee ja minne ei. Tässä on nauhoituksen aikaan pitäisi kiirehtiä ja tietää tasan tarkkaan, mitä tekee, mutta nyt ei kyllä näytä tietävän kyllä mun muisti mitä. The piece fits, but there are only 2 metal pins and 7 holes. Elikkä meidän pitää yhdistää toi donne. The toothpicks can be pushed about 2 centimeters into the holes. That alone won't help me. Okei. The toothpicks fit perfectly. No mitä helvettiä, eikö se nyt vieläkään onnistu? The toothpicks can be pushed about 2 centimeters into the holes. That alone won't. That alone won't help me. The piece fits, but there are only 2 metal pins. No mitä helvettiä, eikö se nyt vieläkään toiminut niinku piti? Joku nyt jää katsomatta. Nyt on kyllä tämä linnan salaisuus kyllä niin salassa tosiaan, että mä en tiedä yhtään missä mä olen. Tehdään sitten ekana tälleen, koska tuo hotspotti jäi tohon. Tungetaan nämä tänne. The holes vary in depth. Ja sen jälkeen... Hetkinen. The toothpicks fit into the holes at different depths. Now I only have to find a way of getting them out as they are. No, tämä nyt ei ole mikään ongelma. Kärtää tuota vaan tohon. A great idea. I'll break the toothpicks off at all the same length, and then put them in the holes in the piece of frame. That way I'll have a copy of the key. Noin. Se on siinä se puzzle. Voi hemmetti. Kryptistä sontaa naamalle tällä kertaa. Jatkuvasti edestakaisin pitää mennä. Tonkin jos tiennyt, niin kyllä se olisi mennyt saman tien, mutta ei millään vaan muista näitä hommia. Kyllä se edelleen osaa olla kettumainen peli. Nyt painetaan tuota. I heard a clicking sound. Ha, that's it. Ja täältä löytyy kivasti rahaa. Jonkinlainen kirja. Wow, a really ancient letter from Mordred's time, with a coat of arms and a seal. Looks like it was from a king. The letter is from a scribe of Pope Innocent III. It contains instructions for further procedure in terms of the incident with Mordred. Letter from the Holy Father Pope Innocent III to the faithful follower Lord Marcus Gordon, Duke of Blackmere. Esteemed Lord Marcus Gordon, I am writing in great anguish concerning the developments in the case of Mordred. My instructions regarding further modi operandi are to be carried out immediately as follows. Firstly, I demand the utmost secrecy and the sealing of all entrances to the ritual room. Furthermore, an academy will be established to conduct more thorough research into the possibilities for the 5 small portals. Concerning the large portal, all records and documentation are to be sent to the Vatican immediately, as the very foundations of Christendom would be shaken should its existence become generally known. Any talk, thoughts, or writings regarding the Shade Portal shall be deemed an act of heresy and shall be punished in accordance with the rules of the Fourth Lateran Council. Therefore, until the papal revocation to decree otherwise, the Gordons are henceforth responsible for ensuring that no one comes too close to the Shade Portal. With great faith in you and unending trust in God, I send you my apostolic blessing from the Vatican 29 Septembris 1213 on the feast day of the Holy Archangel Michael, Innocent III, formed from the earth, conceived in sin, born to be punished. Should man commit an evil act that is forbidden,
a shameful act that ill behooves him, a vain act that is of no use, he shall in the end become fuel for the fire, food for the worms, and a heap of putrefaction. De miseria conditionis humanae, on the misery of the human condition. Se on aika pitkä kirja. Someone has written something on the back, but the writing doesn't look as old as on the front. The menhir in the hall must be hidden. The menhirs that stand around the castle seem to be directly connected with the demon gates. I wonder if that's what Victoria was trying to tell me before she died. I should note down the location of the menhirs on my map. Whoa, there must be thousands of pounds in here. No one had better know about this. The inspector would have a field day. I'll just take a few bills with me as payment for the useful Mr. Gregg. Jotain rahaa sentään mukaan. I'll Niin. close the safe again, just in case. Se on hyvä, että tää omistaa tää Adrianin oman linnan, mutta se ei silti tiedä paskan verta, että mitä se linnan sisällä on. Vaikka se onkin palannut aika paljon, mutta siitä huolimatta. Hi, Greg. Hey, Adrian. What's up? Siinä sulla on vähän rahaa. I think that'll be enough to start with. Yep, that looks good. Are you gonna continue working now? That depends. Have you got anything for me? Kuule vaikka mitä. Mistäkö me aloitettaisiin? Kitchen, joo, sinne menet. The kitchen looks like crap. When's it gonna be tidied up? As soon as we get more jacks. At the moment, the roof will fall on your head if you did anything in there. Okei. Entäs tämä? The facade could do with having the soot removed from it. I'm sure you've got a brush somewhere. Yes, it's just... Miss Antolini said the facade wasn't that important. Do I look like Miss Antolini? All right, Adrian. I'll get to work. Noniin. And from now on, it's Sir Adrian, if you will. Adrian alkaa pikkuhiljaa nousemaan kusi päähän. The telephone. Who could that be? Kuulit sinne asti, että puhelin soi. Aika... No, okei. Hello? Aika tarkka kuulu. Oh, hello, Dr. Winterbottom. How are you? Hello, Adrian. That's just what I wanted to ask you. Everything's okay so far, thanks. You're already 5 minutes late for our hypnotherapy session. I had some other appointments and really don't want to have to move them. Oh yeah, sorry. I'll be there as soon as I can. All right. See you soon, Adrian. Ja sitten mennään terapisessioniin. Ilmeisesti. Taas se putos sinne, mutta minne se putos? There were stars right in the middle of the hole in the ground. What kind of hole? The hole Angelina fell into? Yeah, and when I looked around, at first I couldn't see anything, only blackness. And then I saw something in the darkness. Small, flickering points of light. Until I realized that they were stars and they were shining there beneath the ground. Well, that's a beautiful image. They were laid out like a constellation. Which constellation? I don't know. Apart from Ursa Minor and Ursa Major, I don't recognize any of them. Well, I think I do. Draw the stars for me again, Adrian. Maybe I can match them to the right constellation. Constellations generally represent mythological figures. Maybe that has some significance here. It looks a little like the Corona Borealis, the Northern Crown. But this is made up of 7 stars, not 6. The Northern Crown is also open at the top, seen from the Northern Hemisphere. So, it depends on where you're looking at it from.
The corona australis, the southern crown, is open at the bottom, which could also fit here, judging from the shape. But it has more stars, namely 11, if you count the binary stars as one. Are you sure that there's nothing missing from your drawing? Yeah, quite sure. 6 stars. It looked exactly like that. And I can't help you any further. I don't know of any constellation which looks like that. Well, never mind. It may not mean anything at all. Perhaps. But if it's important to you, then it will be revealed sooner or later, Adrian. You can be sure of that. And how are you otherwise? I mean, as the brand new lord of the manor. Weird, I guess. Everything seems so surreal. I mean, I've spent my whole life in Boston as Darren. And now I'm here calling myself the last Gordon. And sitting all alone in a half-burned down castle full of ghosts. It's lucky the construction guys are there. Otherwise, I'd soon be getting the feeling that I was a ghost myself. I'm still here too, Adrian. You aren't all alone. Did you have the chance to say goodbye to your great-grandmother? Yes. That was good. She gave me a few things to take with me as I follow my destiny. May I ask what her last words to you were? She told me how I can find peace in my soul. I shouldn't go down the same route as my father, but go to the bitter end and start at the Menhirs. At the Menhirs? That's what she kept repeating. At the Menhirs, at the Menhirs. They seem incredibly important. Then you should take note of her advice. Niin. I'd better take the drawing with me. Perhaps I'll have some use for it. Syökö se huulet koko ajan? Ne käy, kun ne puhuu tuossa itekseen. Tai olevina itekseen puhuu. Doctor? What's troubling you, Adrian? Portals. There are portals that I have to find. They're entrances to a mysterious place, which is maybe the cause of all the evil. What makes you think that? Who told you about that? Victoria. Just before she died. Maybe she was delirious. Maybe she didn't know what she was talking about. Adrian, I think it's problematic to believe in a place that's supposed to be responsible for something. You're just shifting it away from yourself. Tai sit et. It's not a question of belief. This place is real. Niinpä. Perhaps we should increase your dose from 60 to 90 milligrams. I really thought we'd made more progress. Ei ole nyt lääketieteellisestä syistä sekaisin. Vision. It's been a while since I've had visions. Probably 3 days. What does that mean? I'd say it means that the medication is working well. It could also be that the emotional events of the last few days have suppressed the images of the past for the time being. Either way, we're making progress. Tai sit ei. Dr. Heinz Hieman. You said you knew Dr. Herman? Yes, he was a very extraordinary man. We met each other when we were students. It was a great time. But I quickly realized that pathology wasn't really for me. Unlike Heinz, I was always much more interested in the living. You studied pathology? Amongst other things, yes. Are you surprised? Not really, no. Not really. A letter from the Vatican. Apparently, my family had contact with the Vatican. That's not so surprising for such an old noble family, is it? Pointing the obvious. You must have heard of the famous Gordon brothers, Marcus and Mordred. Marcus and Mordred? No, not that I would know. I mean the ones who built the castle, Blackmere Castle, 800 years ago. Oh, right, them. No. What do they say about them? Have you seen them, Adrian? What did they tell you? So, you really do think I'm crazy, right? No. I meant in your dreams. In your dreams. Catch you later. Take care. Se vaan läks tolleen pois tosta. Ihan noin vaan. Catch you later. En usko enää sinua. Haista paska. Oh, Mr. Michaels, it's good you're here. I wanted to come and see you. See me?
Why? Has someone else been murdered? That's not entirely clear yet, but there has been a death at your castle on your estate. What? You're kidding, Zach. That's something I would never do, Mr. Michaels. Please, accompany me to the castle. The inspector would like to talk to you. I'm coming. Voi hemmetti. Lisää puuroa soppaan. Here, come and look, see? That's the place. That's where Gregory was killed. But they have already taken him away. Right by a stone skull. There's nothing more to do here. I take it the inspector wants to talk to me, Zach? Mm-hmm. And he's gone ahead and is waiting for me in the castle, right? It would appear so. Joo. Tähän paikkaan jätetään Black Mirror 3 tällä kertaa ja mennään seuraavien pelien pariin. Varmaan tuo Fatal Frame, josta nyt vieläkään ei ole kyllä löytynyt ongelmaa siihen FPS-ongelmaan. Ongelmaan. Löytyy mitään fiksiä siihen, mutta paljon on tullut privoja ja auttavia käsiä. Koittanut auttaa siinä ongelmassa, mutta ei ole kumminkaan onnistunut sitten auttamaan ihan korjaamaan sitä ongelmaa. Tulipas paljon ongelmia ja korjaamissanoja siinä, mutta ei se mitään. Tässä on ollut nyt niin paljon dialogia Black Mirrorissa, että mä en ole pystynyt kumminkaan itse paljon puhumaan tai kommentoimaan ollenkaan tässä taustalla, mutta se johtuu ihan siitä, että varmaan nämä 2 videota, tämä ja se viimeinen video ihan dialogipohjasta, siitä kohdasta, missä Victoria kuoli, niin siitä lähti ollut aika paljon dialogipohjasta asiaa, mutta suosittelen silti katsomaan, jos nyt kelasit tänne asti ihan huviksesi ja kuuntelet loppuhöpinät, niin suosittelen katsomaan kumminkin kaikki dialogit läpi tässäkin, koska se kertoo aika paljon tarinan juonta ja se juoni vaan syvenee jatkuvasti ja loppupäätä kohden, niin ainakin olettaisi, että on enemmän puzzlea ja vähemmän dialogia, joten pääsen sitten höpisemään paskaa kaikille suoraan sanottuna loppupäätä kohden. Joten seuraavaan kertaan. Se on moro.